Moi, täällä on Rassu uuden videon parissa. Ja nytten yöjuna lähtee Kolariin. Ja toi SR3 pitää ihan ilmahälytyksen ääntä. Ja nyt mä kysyn yhtä juttua. Laittakaa vastauksia kommentteihin. Onko Helsingissä yleistä, että junien kuskit vilkuttaa? Ilman, että itse vilkuttaa niille. Että ne vaan vilkuttaa. Tai että junat soittaa kelloa. Vastatkaa noihin kommenteissa, koska mä haluan tietää. Mutta tässä menee tämä Kolarin yöjuna. Tässä se menee. Ja sinne se meni. Tämmöistä videota nyt. Moi moi!